Jan-Mikael Juutilainen, kautta on nyt 4 peliä takana. Miten on omasta mielestä sujunut ensinnäkin joukkueen peli? No ei ollut kyllä ihan sitä, mitä ollaan lähdetty hakemaan, mutta on ollut viitteitä paremmasta ja sitten on ollut vähän, itsekin ollaan hölmöilty aika paljon siinä, mutta nyt on 4 peliä takana ja nyt lähdetään huomioon uuteen koitokseen ja vähän niin kuin uusi alku melkein. Entäs omat suoritukset? Pari maalia on jo tehty. No joo, ei niihinkään kyllä voi olla tyytyväinen. Että se Vantaa peli, sieltä tuli maali ja voitettiin, niin silloin se lämmittää, mutta viime peli kun hävittiin, ei se hirveästi lämmittänyt siinä, mutta siinäkin on paljon parantavaa varaa. No huomenna sitten Kajaanin Hokki tulee vastaan. Mitä tiedät siitä joukkueesta? Ja sen tiedä oikeastaan se, mitä pelattiin reenipeli siinä, niitä vastaan täällä ja hävittiin sekin, mutta kovasti ne ainakin silloin teki duunia ja näin päin pois, että saa nähdä. Tiukka peli on tulossa, mutta eiköhän me kaivata sieltä voittaa. Siinä on aika pitkä matka tonne Kajaan, niin miten se vaikuttaa siihen pelaamiseen? No ei se oikeastaan muuten vaikuta, että aamujäätä meille ei keritä pitää, että tossa matkalla vähän jumppaillaan sitten, että ollaan valmiina pois 7 kiekkotippuja